Tapparan puolustaja Pasi Puistola. Palasit tällä kaudella takas Tampereelle, miltä paluu on maistunut? No ihan kiva, että varsinkin nyt viime aikoina niin ollaan voitettu tätä ja peli on käynyt, niin ihan hyvin on mennyt. Sait viime viikolla hienon merkkipaalun täyteen 500 liikaattelua. Minkälaisia tuntemuksia se miehessä herätti ja minkälaisia kirkkaita muistoja matkan varrelta jäänyt mieleen? No ei siinä nyt sen erikoisempaa, että merkkipaalu tietysti on kiva juttu, mutta värikkäitä vaiheita on jäänyt viikostakin mieleen, että epäilimmäisenä ehkä se 2003 Suomen mestaruus, että se on ehkä tärkein ollut. Uusi vuosi alkoi hieman nihkeästi, pari tappia, mutta sen jälkeen peli on parantunut huomattavasti, että mennään 4 ottelun voittoputkessa. Mitkä näet isompina tekijänä tähän pelin parantumiseen? Ihan yksinkertaisesti ja lyhyesti niin ollaan puolustettu paremmin, että ei siinä ole mitään muuta poppakonstia ole. Miltä se peli nyt tuntuu? Onko se just tässä vaiheessa semmoista kuin pitää ollakin vai vieläkö löytyy parannettavaa? Ei se ole varmaan ikinä semmoista kuin sen pitäisi olla, että ainahan pystyy parantamaan, mutta se nyt on varmaan ihan kohtalaisessa mallissa tähän vaiheeseen kautta, että ihan hyvällä mallilla. Hyvä paa. Mitäs omaa kautta sun mielestä pelaat tuossa Aallon Teemun kanssa ykkösparissa isoja minuutteja illasta toiseen? Minkälaista on pelata Teemun vieressä ja miten omat otteesi kuluneella kaudella? No ei, hyvähän siinä on pelata ja paljon saanut pelata tosiaan. Mutta Teemun kanssa on hyvä pelata, että ollaan ihan samalla aallonpituudella. Näin, mutta kai sitä aina omissa otteissa parantamisen varaakin on. Niin, missä erityisesti kaipaat itseltäsi parannusta? No ei, ihan joka asiassa, ei ole mitään yksittäistä. Liikasasti seuraavassa edessä back to back kierros. Mitä mieltä oot tästä? Tuleeko vähän niinku playeri fiilistä, kun pelataan samaa joukkuetta vastaan perättäisinä päivinä? No kai, siinä vähän tulee, että kaksi tosi kovaa peliä, että mutta ei nyt voi ihan playereihin verrata vielä kumminkin. Millainen jengi Saipaa ja miten ne pelaa? Tuntemusta kuitenkin viime lauantailta, kun tuli hieno vierasvoitto 4-0 Lappeenrannassa teiltä. Joo, ehkä ne pelaa semmoista aika yksinkertaista kiekkoa ja siinä ei saa yhtään nukahdella ja sitten kamppailuissa pitää olla vahva, jos meinaa taas voittaa. Loppu vielä viikonloppuna edessä. Ja jaossa tärkeät 6 pistettä. Minkälaista peliä Tapparalta vaaditaan ja miten teillä täytyy pystyä pelaamaan, että Saipa kaatuu 2 tammikuun tasauksessa? No samalla lailla kun ollaan pari viime peliä tuossa pelattu, että ollaan puolustettu tosi hyvin. Että samalla lailla pitää puolustaa, eiköhän ne maalipaikatkin sieltä sitten tule.